Mochi Mochi! Tää on melkein yhtä hieno kuin Pioipaita! Katsi ostaa Harry Potter! Katsi ostaa! Hoi hoi hoi! Harry Potter! Joulukalenteri! Iskä osti mulle tämmösen kalenteri jo valmiiksi! No ei se haittaa, avataan se vaan heti! En mä jaksa mikään joulu odottaa! Katsotaan mitä luukusta löytyy! Missä on luukku 1? Tuo on luukku 1! Mitä mä saan luukusta 1? Harry Potter heti ensimmäistä luukusta! Tää on mun elämän paras päivä! Wow! Mä en voi uskoa, mä sain suoraan Harry Potteri! Tuolla on kakkosluukku! Mitä sieltä tulee? Mikä ihmetys! Mä ihmeen kakka täällä! Missä sun kolmonen on tuolta? Tai mikä mä avasin vahingossa? Mikä kakka sieltä oikein tuli? Missä on nelosluukku? Tuolla! Wow, mikä tulee? Mikä? Mitä nää on? Ei nää saa mitään Harry Potter, en mä saa tuota. Viitonen! Nyt sieltä tulee ukkeli! Ei täällä ole mikään Harry Potter! Täällä on pahoja tyttöpöpöjä. Mä tiedän mikä tää on. Miks tää on vammaisen surullinen? Tää on se Ronin tanssipari tai joku. No niin, sitten. Numero 6. Wow! Mikä? Mikä toi on olevina? Mikä ihmeen mutteri? Mä en varppina halua. Numero 7. Mitä? Mikä tää nyt on? Tää on sun kakkasäkki, en varppina. Numero 8. Tää on takka. Nyt tuli takka. Takka voidaan rakentaa. Takka on ihan hyvä. Tää ei voi näytä yhtään takalta. Numero 9. Nä. Mitä? Joku pöytä. No ei kiinni. Numero 10, josko please on ukkeli. Ron Weasley, nyt on hyvä, nyt on tosi hyvä. Nyt on ihan sitä hyvä, tää on paras varmaan Harry Potterin jälkeen. Ron Weasley. Okei, eli 10 on tullut vasta 2 hyvää Harry Potterin Weasley. 11. Mitä? Tää on takka, missä on sukka. No tää on hyvä, tää on pakko tehdä. Siinä on takka, ei kyllä se on niin hieno. Mutta tää on ihan hyvä, verrattuna noihin joihinkin. Numero 12. No nyt on taas, kun mä en tiedä mikä tää on. 13. Häh? Mitä ripuliisiä oikein tulee? Ne on varppina halu. 14. Täh? Ripuli on toisen jälkeen. 15. Wow! Nyt tuli tää sukkeli! Tää on kakka, ne on varpaan halu. 16, onko Hermione? Mitä? No tää on joulu. Ne on varppina halu. 17, pieno. 18. Mitä? Mitä mä haluun näitä? 19. Tää on sun kakka leikkeli. Oliks se yksi Hermione? Ei. 20. Kakkaa. 21 Hermione. No ei toikaan Hermione. No voi ihan kakka. 22. No nyt tuli Hermione, wow! Hermione on maailman kaunein muun jälkeen. Koko kolmen kopla, mulla on Ron, Harry ja Hermione. Lä. Ja vielä 2 luukkua. Kakkaa. Viimeinen 24, se on pari olla hyvä. Mitä? Viimeisellä on vielä kaikista kakan. Olipas kakka. Kiitti iskä kun ostit, mut nyt mä avasin sen, nyt se nyt ostaa mulle uuden. Mä huijaan iskää, että Lauri avasta. Harry Potter, osta Pioipaita.